Huono. Se asuu tuolla yksin. Sillä on ankat siinä. Ai jää. Niin kun, niillä on heillä aita välissä. Pipsa saa tällä päivisin koko karsinan käyttöön. Tarkoitus olisi saada Pipsalle tähän. Häntä heilu, kun se olisi joku poira. Tarkoitus olisi Pipsalle saada tähän sillä lailla, että semmoinen karsina, missä olisi matalat reunat. Niin, se näkee. Niin. Muuten hän on tässä vapaana menneeni. Iik, seuraako se teitä? Olkaas tarkkana nyt. Varo tulee syömään teidät, varokaa. Nyt iskee paniikki vartaloon, kun possu tulee vaan perässä. Ihanan kokone. Miten isoksi se tulee? Sen on vanhemmat 30 kilosia. Et sit ei pitäisi tuu kauhean sen isolta. Isä! Hänellä on myös tota minipossu, mikä painaa 150 kiloa. Just niin joo. Et niin kun, nää Pipsan vanhemmat on tullut sille tuolta... Itse tää on aivan porotta. Ilmeisesti tuolta Norjasta vai? No mitä me niinku puruja henkee? Aivan ihana. Vähän tommoset. Se on nyt viikon verran asunut täällä tallissa. Se oli meillä tuo sisällä. Ai joo. Se on ihan niinku... Se ei pittynyt ja no oi, sinä olet terve! Sinä hän oli tulla. Pipsa Pekoni, niinkö? Joo. Pekoni. Hän on toi isäntä sille lisänimen Pekoni. Pepe. Aivan ihana. Kuinka iso tosta nyt sitten tulee? Ei, sen on vanhemmat 30 kiloa. Aa, niin, ne on niinku niin. Siitä isompi ei kauheasti pitäisi tehdä. Hän kuolee, kun rapsuttaa täältä vattan alta. Saa istua käskystä. Aha, niin. Osaa jo vai? Juu. Onko se kuinka vieras sarka? Kouluttamiseen meni aikaa noin 5 minuuttia, kun se tajusi, että saa koiran nappulan, kun hän istuu. Sillä oli ihanan kylmä nekku. Sillä oli ihan kylmä nekku, oli. Tastu nokka tulla. Tastu nokka. Niin, niin aika sitten te sapa... Meneekö se sitten myöhemmin vasta toi ei, kun näillä ei ole. Näillä on suora häntä. Kato se heilu näin, kun se tulisi ulos sieltä. Tuosta karsinasta koiralle näin. Sitten pääsee jostain sitä. No, mitäs ja ankat on ja...